Niin, terve ja huomenta. Keskiviikkopäiväkössä on tänne. Joo. Kello on vähän yli 6 aamulla ja päivä rupeaa valkenemaan ihan hyvin. Pari tuntia tuossa ollut herreille. Pannullisen ryistänyt kahvia. Huoneessa. Itse keittämään kahvia. Piti lähteä vähän kävelemään ennen aamupalloa. Joo, eilen oli taas aika vauhkas päivä. Oli terapeuttia, terapeutin perään monennäköistä ja tapaamisia. Ja allasterapiassakin, eikö jumpassa käytiin. Sekin oli taas vähän harjoittelua, että stimulaatiolaitteen kanssa. Alkukommelluksen jälkeen selvisi siitäkin. Jätin normaalin niin kuin päiväasentoon sen voimakkuun ja altaaseen kun hyppäsin. Huomasin minuutin jälkeen, että jahas. Lähdetään käymään pukuhuoneessa. Säädetään laitetta vähän pienemmän. Se onkin ensimmäinen kerta on nyt niin kuin WC-altaassa tuon asennuksen jälkeen. Sehän tulki siellä aika, se vesiasennossa, niin aika voimakkaana se sähkö. Tein siinä vähän pienemmällä ja uusi yritys. Sitten se meni ihan hyvin. Joo, tuossa nyt eilen tilasin niitä lippiksiä. Muutamia kymmeniä kappaleita. Ja niin se oli, että se armimalli nyt osoittaa huomattavasti suositummaksi. Tilasin kyllä molempia, mutta sitä armia vähän enemmän. Sitten on tutkinut sitä postittamishommaa, niin se nyt tuottaa sinne vähän mutkia matka. Onko siinä muuta vaihtoehtoa kuin postipaketti? Se nostaa sitten kuluja jonkun verran. Jonkun verran. Muutamalla eurolla. Se armumälli nyt varmaan menisi siihen kupla pussikuoreen. On muuten aika mäntyvoittoista tää mehti täällä. Täällä tai muita puita oikein ollakaan. Niin, se armumalli menisi siihen kuplapussikuoreen. Ja mutta se edellyttää sitä, että me taivutan sen lipaan suoraksi. Silloin se tulisi ihan kirjeenä ja edullisemmin teille suoraan postiluukkuun tai laatikkoon. Se armumalliko on semmoinen pehmyt osa, se päällinen. Niin sen voi painaa kassaan ja se mahtuu siihen alle 3 sentin paksuuteen. Eihän se nyt tietysti varmaan ongelma ole teille taivuttaa se sitten mihin muotoon haluatte se lippa takaisin. Se tavallinen malli, sen joutuu laittamaan postipakettina, sinne ei ole vaihtoehtoja. Ja sitten jos tilaatte useamman kerralla, niin se lippis todennäköisesti vaatii sitten postipaketin. Mutta ei se nyt ole silloin ongelma, jos useamman tilaatte. Lähinnä niin kuin nämä yhden kappaleen tilaukset, niin jos niitä rupeen postipakettina laittamaan, niin en pysty silloin kyllä valitettavasti siihen 25 euroa teille sitten kaikkinen kuluinen. Miltä se nyt kuulostaa sitten teidän mielestä, laittakee kommenttia. Et jos se postipakettina laitetaan,
niin minä katsoin sitä ja vähän laskin, niin nousisi tuonne 27-28 euroa per kappale. Et onko se sitten liian pahaa teille, mitä mieltä olette? Mitä mieltä olette, vai pidetäänkö 25 eurossa ja koitetaan tunkea siihen kirjekokkoon pakettiin? Silloinhan se on helppo, kun lätkäsee sinne kuplapussiin ja kirjoittaa osoitteen päälle. Sitten se laittaa postipakettina, niin me usein netistä ostamaan sen pakettipalvelun. Se on sieltä halvempi. Sieltä tulee koodia ja se on vähän työlämpi muutenkin se lähetyshomma. Jos me postista otan pakettikorttia ja niihin kirjoittelen sitten ne osoitteet ja maksan postiin palvelutiskille sen, niin sit se on jo niin kallis, että ei toinen enää kenellekään mitään. Mut miettikää sitä, ja tosissaan eilen tilasin ne lippikset ja sanoo se Prodera ja ne lippikset tullu samasta paikkaan. Niin kuin eilisestä eteenpäin noin 2 viikkoa on toimitusaika, että ne on valmiina. Että siellä on vähän ruuhkautunut se prodeerauspuoli. Kevättä kesää kohti kun männään, niin se on ihan kuulemma aina se sama tilanne. Mutta noin 2 viikkoa. Elkeen vielä laittako tilauksia mulle tulemaan, että mietin siitä sitten ihan omaa videon. Kohan mä nyt kuulostelen teidän mielipiteitä, että mihinkä postusratkaisuun tässä päädytään. Tuossa on muuten joku lampi. Lukihan se siinä alussa, mutta onko se joku valkea lampi? Vai mikä lampi tää? Hirmonen on puotos tästä rokkotone. Täällä on kyllä varmaan kesällä niin nätit maisemat. Joo, mäntyjä on ja koivuu. Joitakin kuusia ei ole tässä harjualueella. Äkkiseltä on kyllä sattunut yhtään silmiä. Laittakaa kommenttia, mitä mieltä olette siitä. Silloin se meni siihen 25 euroa, jos se tungetaan siihen kuplapussikirjekuoreen. Jos se laittaa postipakettina, niin se menee varmaan sitten sinne 27-28 euroa kappale. Mutta minä tutkin sitä vielä ja varmaan loppuviikosta laitan sitten teille ohjeita siihen tilaamiseen ja mihin hintaan tässä nyt päädytään. Et jonkin kokoisen erän niitä tilaa siihen. Lisää niitä saa se on aina kun uusi tilaus tehdään, niin noin 2 viikkoa se toimitusaika. Ne lippikset on tullut nopeasti sinne liikkeeseen, mutta se tekeminen kestää, kun se kulma vähän ruuhkaa. Kahataan sitä lähempänä. Vaan se onhan nyt selville, että en mie siihen keksi muutakaan. Kyllä se posti vaan taitaa olla halvin. Onhan niitä muita kuljetusyhtiöitä paljonkin, mutta ja äänit sitä. Kameratelineestä kuuluu joku ihminen naksa. Muuten on kyllä ihan silleen mukava tää kuntoutus. Ehkä toivois vähän enemmän noita jättää ulkoilujuttuja. Se ensimmäinen jakso, siellähän ei käyty yhdessä ulkona. Käytinkö me mitään tekemisissä.
Ei. Viikon aikana. Pelkkiä noita teoriajuttuja ja joku salivuoro ja joku jotain jumppia. Ja... eipähän tässä näytä tässä toisellakaan jaksolla paljon sen enemmän ole. Huomenna torstaina on yksi ulkoiluretki, oliko se 1,5 tuntia. Siinä nyt vähän osaa lähteä varmaan jäälle hiihtämään ja potkurilla ajamaan ja sitten huonompi. Kuntoiset, kun meitäkin on monen lähtöön tuossa ryhmässä. Tulinkos me muuten täällä? Kohta turaukko eksytänyt meitä. Niin monen kuntoiseni osa sitten on tässä lähempänä. Ja ottaa eväitä kulmaa, otetaan mukaan. Ehkä toivois vähän enemmän semmosia ulkojuttuja. Tänään nyt kohta aamupalaa se kello on tullut 6:30. 8:00 onkin sitten salivuoro, mutta eihän siellä meikäläisellä ainakin on hyvin rajattu se tekeminen. Ja pitää ollakin eilen just. Tää on se fysioterapeutin kanssa monta kertaa tavattu tuossa. Se on ollut siitä puhetta, että hyvin varovasti pitää ottaa, kun tää muu on laitettu, niin ettei satu mitään. Ja niin on ottanutkin, että elkee siitä paniikaa. Se on moniammatillinen tuleskuntoutus, niin se on jokaiselle oma ohjelma ja jokainen tekee oman vointinsa ja tuntemuksien mukaan, että ei täällä mihinkään ketään pakoteta eikä muuta, niin semmoisen mikä ei sovellu eikä tunnu hyvältä. Hyvin ne huomioon täällä kyllä jokaisen voin erikseen. Jokainen tekee mitä pystyy. Salille lähdetään tuossa sitten aamupalan jälkeen. Siellä nyt ainakin se kuntopyörä, millä pystyy ajamaan. Ja jotain kevyyttä muutakin ehkä. Sitten onkin muutaman tunnin tauko siinä ja iltapäivällä taas olla taas sitten terapeuttien tapaamisia. 4:00 se tänään päättyi se on. Tämmösiä välikuulumisia ja lippisjuttuja. Miettikin ja pohtikin ja kohan suohan ratkaistuu tosissaan tää postushomma. Sitten tarkempia tilausohjeet. Kuka haluu tilata niitä? Ei ole mikään pakko, mutta joka tapauksessa mitä on nyt tilannut yhden erän ja sitten lisää, jos tarvii. Mä lähden vaihtamaan vähän kevyemmät vaatteet tuohon huoneelle ja aamupalaalle. Syötyvä tulloa kyllä täällä. En tiedä mikä sen tekee. Onko se ilmanen katettu pöytäni? Niin se on ihan kuin jos ikinä ruokaa näe. Ja on hyvät ruoat. Ei voi niistä valittaa, kyllä. Eilenkin päivällisellä vetäisi semmoisen annoksen, että oho. Silloin oli jotain leivitettyä. Maustettua sitruunakampelaa ja Tex-Mex munakasta. Ja edellisen päivän kaalilaatikkoa ja hörtettyjä vihanneksia, perunat ja runsas salaattipöytä ja leivät leikkeleet. Jos kotona näin paljon söisi joka päivä. Huhhuh. No, kai sen tämän viikon ajan voi ilmaiset eivät kättä hyödyksi. Mutta eihän siinä. Vähän edellisen päivän kuulumisia ja näitä juttuja. Palataan taas jossain vaiheessa asiaan. Ei kun morjesta.